Nyt on hihna paikalla. Kokeillaan miltä se kuulostaa. Ei oo mitään hajua, niin katsotaan. Tosiaan tämmönen värkki tuli kanssa. Pitäis tuohon sovittaa. Ja tosiaan se Ecumasterikin nyt toimii. Niin sain senkin pelittämään. Väillä se pätkii, mutta muuten toimii. Eiköhän kokeilla. Täältä imee ja tänne puhaltaa. Kyllä. No nyt homma on tämmöisessä pisteessä. Tänne tuli piiltämään tuo pieni välijäähy. Mä tuonne alas hiihtasin pienet lattaravon pätkät ja ylös tommoset kulmarauvat vaan. Sai tämä hyvin kiinni. Eikä muuten heilu yhtään. Sitten nuo ahtoputket tuli ulkomailta. Ja tuli jostain Euroopasta, en nyt muista mistä. Olisiko ollut Tsekissä tai jostain. Tosiaan tämmönen paketti oli täynnä näitä kulmia ja kaikkia. Niin näistä mä sain kasattua tämän. Tai no melkein sai. Mä oli pakko jättää tuo mun vanha ilmanputsarin nuo putket tähän, kun ei tullut yhtään 45 asteen kulmaa mukana siinä sarjassa, niin ei saanut sitä laittaa mitenkään ja toisen puolen ahtopuolta tai toista puolta ahosta laitettua, niin eli sehän menee tuolla takaa ja sitten menee tuolta ja näkyy huonosti tuolla menee ja sitten menee tänne ja tuonne ja täältä ja läppäkotelalle. Elikkä semmoista. Ja tässä on se ilmaotto. Mä nyt vein se tohon vaan noin aluksi, kun ei oo tarvittavia mutkia. Ja tääkin on ihan pakoputkeja tämä vaan, kun ei löytynyt mitään muuta tästä äkkiseltään. Mutta näin se tosiaan nyt siellä menee, niin pääsee testaamaan. Ja siihen tuli tämmönen halpisdumppi. Siis tohan pitäisi aupata jo tyhjäkäynnillä, niin varmaan joutuu jousta pätkimään, kun se tuntuu älyttömän jäykältä ainakin. Että tuskin aukee nyt, katsotaan nyt, saa nähdä. Joo, mut semmoista. Seuraavaksi olisi testiä vaan ja tosiaan tätä Ecumasteri DET3 pitää säätää ja se tosiaan toimii nyt ihan hyvin. Ja etupuskuri puuttuu ja sitä joutuu vähän leikkelemään. Tai no ei tuuninkia ei tarvitse, mutta mä otan tähän sen toisen etupuskurin, missä on lisävalot, niin näkee taas ajellakin talvella. No joo, mutta jatketaan.
Tosiaan mullahan täällä nyt on tuo Greddyn kopiodumppi. Eli mä olin nyt Type R:ssä. Mä en äsken kokeilin niin. Tuo ei avautunut ollenkaan missään tilanteessa. Ja siellä on 2 tuommoista jousta sisällä. Tässä nyt näkyy mikä tää on. Type RS. Soft hard. Eikä mä avasin ton kokonaan. Otin kokonaan ton tapin pois, niin ei avautunut siltikään ollenkaan. Ja siellä on tosiaan 2 jousta. Niin mä otan toisen näistä pois ja kokeilen sitten, että miten nyt toimii. Laitetaan tää nyt sinne pelkästään. Niin. Katsotaan miten sitä pelittää. Ihan hyvältä vaikuttaa. Tosiaan nyt tää toimii. Mutta syytyksen kanssa on vähän ongelmaa, niin kuin näkyy. Se yhtäkkiä pätkäsee syytyksen poikki. En tiedä mistä se johtuu. Tämä nyt on vähän tässä patenttina vielä, mutta käyn vielä tossa menee. Tosiaan oli ongelmia ahtoputkien kanssa. Sitten oli ongelmia ton map-anturin kanssa, ton vakio mikä autossa on. Mä sain häytettyä yhden jo. Sain yhden jo saman tien hajalle ja tää dumppia mä oon pitänyt säätää vaikka kuinka monta kertaa. Että mä saan sen niinku aukeamaan kunnolla. Tai niinku toimimaan niinku sen kuuluu toimia. Eli siellä on nyt se pienempi jous vaan. Ja toi ruuvi tuosta on säädetty noin puoliväliin. Niin toimii parhaiten. Se on nyt siinä. Se toimii tosiaan ihan nätisti, mutta tulee syytyksessä tai syytyksen kanssa on jotain ongelmaa. Se justiin pätkäsee näintä. Ei noin kumminkaan. Ja tosiaan tuo seossa on ihan niinku aivan liian rikas kun tän käynnistää jostain syystä. Mä en tiedä mikä siinä on. Mut se aika nopeasti sitä kyllä laihenee sitten. Ja tosiaan tää ei käynnistykään. Lämmöisenä ei käynnisty kovin hyvin kumminkaan.
Joo, semmos. Se nyt toimii kumminkin. Ihan hyvin sai tän sopimaan tänne. No 0,4 tää niin ahtaa nyt enimmillään. Vähän ehkä yläkanttiin niin näin alkuun katsotaan. Seoksissa on vielä homma. Mutta jatketaan. Ja tämä tosiaan on väliaikainen tuotos, että siitä ei kannata välittää.